1500 metrin kisa täällä Kuortoneella ja Euroopan joukkueen mestaruuskilpailut. Viime kesältä jäi vähän harmittamaan, kun ei saanut ennätyksiä paranemaan, mutta nyt sitten eipä siinä paljon pitkälle pötkillä tommosella juoksulla. Mannilan Männikkö. Se sijaitsee noin kilometrin päässä Saarijärven keskustasta ja se tarjoaa kävijöilleen viihtyisät puitteet ulkoilulle. Näissä maisemissa on myös Saarijärven juoksija Joonas Rinne tehnyt uransa ensimmäisiä juoksuharjoituksia. Hänen lapsuuden ja nuoruuden kotinsa sijaitsee vain 500 metrin päässä näistä lenkkireiteistä. Tarkkaavainen ulkoilija voi edelleen kohdata Joonaksen Mannilan Männikön metsäpoluilla. Tänään Joonas on tekemässä aamun verryttelyä, sillä hänellä on tänään kisapäivä. Tervetuloa vlogiin. Tänään tosiaan 1500 metrin kisa täällä Kuortoneella ja viime kisassa kisattiin tonni 5 Jyväskylässä ja mulla jäi tosiaan siitä Jyväskylän kisasta semmonen fiilis, että kyllä tässä niinku ennätyskunnossa ollaan. Ja toivotaan, että se juoksun luonnekin muotoutuu semmoisesti, että siinä saadaan hyviä aikoja juostua sitten. Ja se kyllä starttilista myös näyttää semmoiselta, että uskon, että siihen on kyllä myös hyvät edellytykset. Lähden tuohon kisaan kuitenkin vähän sillä ajatuksella, että mä en siinä niinku matkalla aio hirveästi murehtia siitä ajasta, vaan mä aion keskittyä vaan siihen, että mä pystyisin voittamaan ton kisan. Stand up. Viime kesältä jäi vähän harmittamaan, kun ei saanut ennätyksiä paranemaan, mutta nyt sitten sai 8 ja tonni 5 ennätykset paranemaan ja vielä samalla viikolla, että eka tossa oli tiistaina Paavo Nurmi Gamesissa, mikä oli tosiaan viime vlogissa ja nyt sitten vielä 1500 metrin ennätys paranee ja uudelle sekuntiluvulle 3:37 mies ollaan nyt sitten. Ai että. Jotenkin ehkä ennen kisaa mulla oli niinku verkka tuntui silleen hyvältä, mutta ehkä jostain syystä mulla oli vähän ehkä, vois sanoa, että ehkä vähän vaikea päästä semmoseen niinku ihan täyteen niinku kisafokusiin. Ei tuntunut ihan, että oli niinku täysin semmonen terävin fokus siinä jostain syystä. Mutta sitten taas kun kisa lähti, niin siinä taas sitten tuntui, että oli niinku erittäin hyvä semmonen flow, että mä en hirveästi muista sitä kisan ajalta niinku hirveästi mitään ajatuksia siitä, että se meni niinku jotenkin tosi silleen vaistojen varassa. Parempi se on noin päin, kuin että sitten olisi siinä kisan aikana vähän silleen niinku, ei ihan täysin niinku mentaalisesti siinä mukana, että voittoa lähdettiin hakemaan niin kuin mä sanoin, mutta se ei nyt ihan siltä tullut, että oli toi Tanskan Christian oli kyllä tosi vahvassa vedossa kanssa, että mulla niinku tuntui, että mulla oli vielä hyvä semmonen potku tuohon viimeiselle sataselle, mutta niin oli kyllä sielläkin, että sai hyvin taisteltua siinä, että piti mut siellä takana sitten ja onnittelut vaan myös hänelle. Et joo, eikö siinä sen kummempaa muuta kuin, että elämäni parhaassa kunnossa on ja kesä sen kun jatkuu.
VK-treenin tähän nyt silleen tasapainottamaan näitä kisoja sitten, että tässä nyt on muutama päivän väliä ennen kuin lähdetään Puolaan sitten juoksemaan siellä Euroopan joukkuemestaruuskilpailussa, missä on sitten 8. Sen jälkeen tulee sitten vähän pidempi tauko kisoissa, tai siis no se vähän pidempi tauko tarkoittaa niinku jotain 1,5 viikkoa sitten, mutta se on jo semmonen aika sitten, että siinä kerkee jo niinku tekemään jonkun treeninkin silleen, että muuten nämä treenit on tälleen enemmänkin vaan tasapainottavia, että ei mitään semmosia hirveän kovia treenejä tuu, mutta kyllä täällä hiki tulee joka tapauksessa, että onneksi otin vaihtopaidan mukaan tähän. Ja hyttysiä on ihan hirveästi. Ei vitsi, tässä mielessä mennä järkikotti happoja mittailla ja tässä varjossa on niinku hirveästi hyttysiä. Paljon on tullut kilpailtua tässä nyt alkukesästä ja kyllä se alkaa jossain jo tuntumaan silleen, vaikka tähän asti on niinku tuntunut, että aika hyvin on niinku palautunut noista kisoista, niin nyt on jotenkin pari päivää kyllä ollut putkeen silleen eilen ja tänään niinku raskaan tuntuista kyllä menoa, että kyllä mä uskon, että tästä vielä palautuu kyllä sitten perjantai-starttiin mennessä, mutta tosiaan nyt on kyllä niinku vähän semmoista turnausväsymystä havaittavissa, että ihan hyvä, että tulee pikkusen pidempi tauko nyt sitten sen perjantai-startin jälkeen. Tästä matka Puolaan on alkanut ja nyt ollaan sitten täällä Topin lapsuuden maisemassa Tuusulassa sitten, että laitoin Topille viestiä, että voiko teille tulla yökylään. Oli klassinen käty, niin mehän pidetään täällä kunnon bileet, että mentiin kyllä eri huoneeseen nukkumaan. Ei niin villit juhlat kuitenkaan, että saman sen kyllä oltaisiin tällä kertaa, että Flagerissa saatiin nukkua jo ihan niin, kyllä niitä tulee jo reissussa ihan tarpeeksi nukuttua samassa senkyssä, niin nyt sitten löytyy molemmille omat sitten. Niin. Että meillä on huomenna taas aikainen aamu edessä sitten, että lähdetään kohti Puolaa. Mahtavaa. Täällä ollaan nyt Puolassa ja täällä on tosiaan Euroopan joukkuemestaruuskilpailut. Semmoinen vastaavainen kisa kuin missä mä oon ennenkin päässyt kisaamaan. Eli siis Euroopan maat lähettää aina yhden urheilijan per laji ja sitten sitä kisataan vähän silleen maajoukkuetyyppisesti, että maat saa siitä aina pisteitä sen, miten urheilija sijoittuu siinä kisassa sitten. Ja sitten aina sen mukaan, että miten maa sitten sijoittuu, että tavallaan paljon kun pisteitä saadaan, niin sen mukaan sitten laitetaan Euroopan maat sitten eri liigoihin. Ja Suomi sattuu nyt olemaan sitten kovimmassa liigassa, että ollaan tässä parhaiden maiden kanssa sitten kisaamassa ja sehän tarkoittaa sitä, että täällä on kyllä kovatasoiset kisat kyllä luvassa. Nämä kisat tosiaan kuuluu tuohon Euroopan kisoihin, jotka on niinku siis monilajitapahtuma, eli sen takia saatiin toi olympiakomitea tähän kanssa mukaan, että iso laukullinen kaiken näköistä kamaa saatiin sitten, ihan hienoja kamoja niin kuin mikä mulla tääkin on ja tässä voisi tulla tämmönen pikaesittely nyt kaikesta, että mitä kaikkia vaatteita saatiin.
ei ole vauhdinpitäjiä näissä kisoissa, niin sen takia ei ole taattua se, että saadaanko niin semmoista hyvää vauhtijuoksua. Tai no en tiedä, onko se koskaan nyt taattuu, mutta täällä nyt sitä ei ainakaan ole taattua. Meillä on ensimmäinen erä kasista on siinä ennen meitä. Ja mä luulen, että se voi vaikuttaa siihen, että tavallaan nähdään se, että mitä se eka erä juoksee. Ja se niinku tekee sen, että okei, meidän on pakko juosta tommosta, jos me halutaan niinku saada hyviä sijoituksia tästä kisasta sitten. Et lähtee juoksemaan vähän nyt sillä ajatuksella, että tää on tosiaan treeni sitten arvokisa alkueriin. Eipä onnistunut tämä kisa nyt sitten, että harmittaa kyllä. Ei siitä pääse mihinkään, harmittaa. Et jos tosiaan ajatus kisaan lähtiessä oli se, että suhtaudutaan niinku arvokisojen alkueriin, niin eipä siinä paljon pitkälle pötkillä tommosella alkuerän juoksulla, että huonosti tää meni tää kisa, että koitin niinku lähteä silleen rohkeasti siihen lähelle keulaa ja näin, mutta ei vaan sitten niinku, mä analysoisin silleen, että siinä tuli vähän niinku, pikkusen tuli siinä niinku kamppailtu, oliko se nyt sitten italialaisen kanssa niinku siitä paikasta siinä niinku radalla, ettei ihan niinku päässyt silleen täysin rauhassa juoksemaan, että olisi päässyt vaikka sisäradalle silleen hyvin. Ja kasilla se on niin pienestä kiinni, että vaikka siinä juoksuaikana se ei silleen tunnu edes mitenkään hirveän isolta semmonen pieni säätö, niin mä sanoisin kuitenkin, että se on kasilla se vie sen parhaan terän siitä menosta sitten kuitenkin, että koska se tavallaan kuitenkin tuntui silleen sen verran hyvältä, mutta sitten vaan viimeisellä satasella niin teho loppui jaloista sitten, että ei vaan saanut tuotua sitä maaliin silleen hyvin sitä juoksua, että ehkä tästä nyt jotain taas oppii sitten, että nytkin jos lähdettäisiin uudestaan juoksemaan, niin mulla olisi taas vähän ajatusta silleen, että miten toi pitäisi juosta vähän fiksummin, mutta tosiaan ei siinä kyllä mitään vauhtiakaan jäätty pitämään, että nyt siinä tosiaan ensimmäinenkin erä, ne oli tehnyt siihen semmoisen vuorovetotaktiikan, että ne sai vedettyä hyvät ajat siihen ja meidän erästä ei semmoista kunnon vetäjää siihen löytynyt, että meidän erä oli lopulta just hitaampi kuin se ensimmäinen erä. Eipä tullut nyt tosiaan Puolan reissusta semmoista 800 metrin kisaa, mitä olisin toivonut, mutta niin kun se minkä tuossa kisat kuitenkin sai, nyt kun sitä on silleen vähän aikaa pureskellut ja miettinyt tota kisaa, niin sieltä löytyi kuitenkin niitä semmosia asioita, mitkä on niitä juttuja, mihin mun on keskityttävä seuraavassa kisassa. Ja tavallaan niin kun ton kautta oppi niitä taas niin kun uusia asioita, niin kun mihin mun pitää keskittyä silleen, että mä pystyn saamaan semmoisen juoksun, minkä mä haluaisin. Ja sekin on kuitenkin aina arvokasta silleen, että tavallaan löytää niistä pettymyksistä sitten myös sitä asiaa, niin kun, että mitä pystyy oppimaan ja millä tavalla pystyy olemaan sitten ensi kerralla parempi sitten. Ja semmoisiin ajatuksiin päätetään nyt tämä vlogi. Ei muuta kuin paina tykkäys, tilaa kanava ja nähdään seuraavassa vlogissa. Kippari kuittaa. Matka Puolaan on alkanut tässä ja tultiin nyt sitten tänne. Nyt ollaan sitten Topin lapsuuden maisemissa täällä Tuusulassa sitten. Että laitoin Topille, vitsi mä näytän liukasta tässä hiirtä. Pitää ottaa kamera vähän näin niin, että mennään tonne. Lähdetään kohti Puolaa. On se Puola varmasti hieno maa. On siis hienon näköinen stadion on siellä luvassa kyllä ja Puolan yleisö on kyllä mahtava. Puolasta niin maassa. En tiedä, onko niin hieno maa sitten noin muuten.